köyhyyden omistaja. Ei omista hän venettä, eikä rahaa laisinkaan. Ei elä turhia päiviä, vaikka asuu kodissaan, joka on järven rannalla, toisen veneen alla, kaukana siitä jostain, jonka omisti kuolemalla. Sillä äsken muutti mies toivon valtakuntaan, oli kaveri, kuka ties, tiesi, miten eloa vaalitaan. Pohtien veden alla vain muistot vierellään, tuli kuolo muuttamalla. Mukako Jeesus välittää? On hyvä, että omistaa nämä köyhät jotakin. Se heille elämän valloittaa, voittaen rikkaankin. Ei rahalla ole köyhyyttä, ei se tunne oloaan, sillä ei ole nöyryyttä, jonka köyhät omistaa. Sade hiljaa ropisi, vene odotti kulkijaa, mies horjuen vapisi. Ja tervehti onkijaa. Näin mies narrailee omaa köyhää elämää. Ja kala matoa tapailee, kumpikohan voittajaksi jää. Tämän äskeisen järven rannalla on myös tämmöinen mökkipahanen. Sinnehän se köyhyyden omistaja voisi mennä.